Morjesta. Aloitat tämän sijaitiedotuksella tästä Savosta, niin 9 astetta pakkasta tänä aamuna, että hyvältä näyttää, koko viikko on pakkasta ja että viikon päästä saattaa ehkä pelikille päästä jo 10 senttiä näytti lunta ensi viikolla, että, tai tälle viikolla, että en ole ihan varma, että miten se jarruttelee, mutta minä luppailin arvontaa, niin tässä tullaan arvonta. 2 30 € lahjakorttia Rootlessin verkkokauppaan ja arvonta päättyy tiistaina 30. päivä 21.00. Ja YouTube eikä mikään muukaan ole tässä arvonnassa mukana ja vastaan arvonnasta itse. Ja arvontaa osallistut kommentoimalla videon alle jikipilkintä, niin arvotaan sieltä 2 onnekasta voittajaa. Ja jos olet uusi katsoja, niin mielellään tillo kanava ja käy kahtelemassa vähän pilkkivideoita ja kesän jikikalastusvideoita ja semmosia. Mutta toivotaan, että tuossa kuun vaihteessa niin päästäisiin pilikille. Päästäisiin sitten pilikkiä viputtamaan, että saisi vähän pilikkivideomateriaalia semmoisille, jotka ei tule ehkä tämän puolella niin pääsemään pilikille. Mutta kyllä odotan pilikki kautta. Mutta ihan siinä. Onnea arvontaan. Tiedän varmaan sitten pienen videon, niin jossa julkistan voittajat, niin laitetaan lahjakortit liikenteessä. Hyvä. Kiitoksia. Se on moro.